jalka, siinä ei mene 50 sekuntia. Se ei ole kumminkaan niin pois siitä 5/3 oikeastaan yhtään. Tässähän on erittäin hyvä kommentti. Taas Twitteriin pystyy laittamaan tästäkin tilanteesta. Nyt on muuten paljon mielenkiintoisia tilanteita. En mä ainakaan tiedä, tehdäänkö liigassa niin, että tulee jäähy, niin kyllä siellä jatketaan sitä pelaamista ylivoimalla. Näin mä oon ainakin nähnyt. Nyt on 5/3 käynnissä, nyt on Hermeksellä etsikaiva Kestilällä, on paikka Kestilällä, UK jää siihen. Ihan uskomattomat tyylikkäinen Samuli Tarhoa blokkiin. Hyvä peitto oli ja vähän Kestilältä hätäinen, että kyllä tästä pitäisi, niin jos Kestilä ampuu, niin päästä suoraan syötöstä ja ampumaan. Että Paula Harju Kestilään. Siellä on Myllylä ylivoimalla. Myllylä on tuolla hämmentämässä. Kyllä. Myllylä pelaa ylivoimaa. Mattila aukoo ja Hermes tulee tasoihin. Ja kyllä tästä puhutaan muuten tästä pelistä vielä kauan. Nyt on kyllä erikoisia tilanteita. Kyllä ja hyve jatkuu. Että siinä vähän meinas, että Myllylä tuohon 5/3, että en tiedä mitkä oli. Ja Tanhua lähtee jäädä. Mitäs nyt? Tanhua lähtee täällä jäähylle. Samuli Tanhua lähtee jäähylle. Tuleeko tästä 2 vai 10, sillä Tanhua lähtee jäähylle ja sieltä lähtee Ventelä pois. Nyt Tanhua tulee tilalle. Nyt katsotaan, onko 2 vai 10 kyseessä. Se on varmaan. Mä en tiedä, kun hän sanoo jotain toiselle päätuomarille tässä ja ainakaan niinkö Tanhua tee mitään. Nyt katsotaan sitten, mitä tuomarit tekevät. Joo, kyllä. Eli kymppi siinä. Mennään jotain mainitsi päätuomarille. Aksel Peränevä viittaa, mitäkö videolta tarkistettiin käsitteeksi tuota maailman olemista ei saa videotuomarilta tarkistaa, tiedä sitten. Eli kyllä tämä herättää tunteita puolin ja toisin, kummankin hän on välttämättä Peränevä on Hermes.